That could be another way out. I don't know. I've got your back. You know I've got your back, Rach. Stay close, you'll be fine. Oh, se on karittaa Erik. Sounds about right. Mä oon eri kohtauksessa. Ah, okei, sorry. Mä puhun täältä vaimukaa. Mä oon taas tää Salim, tää. Okay. Irakilainen. Solt. All good. Let's do it. Well, that's a steep drop to nowhere. We've got rope. Hey, look. There's an airflow. I say we climb. Nerokas. Enpä olisi ikinä itse keksinyt siipalla testata, mihin, että onko airflow. Excuse me? Mm-hmm. A lighter. It's nothing. Just something I picked up back at base. Onko se siltä Nikiltä? Jossain vaiheessa me nähdään, kun se Nick vetää rööki. Sitten me tiedetään. Are you ready? Are you? This place doesn't look much like a weapons silo to me. You'd love that, wouldn't you? What's that supposed to mean? Erik on aina oikeassa, me tiedät täällä. Now, Erik? Seriously? Think I don't see it? It's written all over your face. After the mission is over, we can sit down and discuss your insecurities. Rakastavaa sitten täällä tappeleen. Just fucking take it on the chin. All right. En ole vieläkään nähnyt mitään mörököllejä, joten ehkä se nyt tulee sitten vastaan täällä meidän. You and I always did have a different view on quality time. Doesn't this remind you of old times, Rach? Hold a minute, then. You mean the sense of feeling lost? Tää näyttää kyllä umpparilt. Ei, tää jatkuu vaan. Ahista. Okei, täällä on joku flashback, tai siis semmonen näky tulevaisuudesta. Okei, eli noin voi käydä. Rachel voi tulla seivästetyksi. Onks me iloinen tästä? En varma. Okei. Hyvä tietää, että noin voi käydä. Tuo on myös tosi ahdistavaa, kun tässä tulee tommosia, koska sit sä vähän niinku odotat niitä ja joka kohdassa, missä pitäisi tehdä päätöksiä sen eteen, että sä mietit, ettei noin kävis. Ei. Ei, mä haluun mennä tonne. No mennään. Heloustia, haloustia. Joo. On kyllä hyvä tässä. Onneksi on taas ytkä. Blip, a blop. No onks siinä se? Ei, tää on kuten kaveri. No niin! Klutz, klutz! Ei. Älä sano mitään. Pitää ehkä juosta. En mä kyllä tiedä. Ei! Mitä? Mulla on aika ikävä tunnelma täällä aatella. Juokse, juokse, juokse!
Mikä Pazuzu tuolla lukee yläkulma? Kuka tekee? Se tulee tolleen joka paikkaan. Noniin, ja rekka. Jäi. No ei oo kuollu, lopeta nauraminen, eihän se nyt kuollu. Mä lupaan, et se kuollu. Pikkusen on syvä. Steve. That looks safe to you? It's our only option. Get the rope. We're going down. Hei, sä oot Rachel. Okei. Okay. Tosiaan löydettiin itsemme jostain ja sitten etittiin tiemme alas ja mulla on nyt löydetty joku patsutsupatsas, joka kertoisi, että täällä on jotain demoneita. Okei, okay, no mulle tuli äsken, kun mä juoksin semmoista örkkiä pakoon tuolla katakombeis. Ja sit kun mä juoksinkin huoneeseen, niin ylänurkas luki vaan Pazuzu. Niin se varmaan sit oli se. Unbelievable. We're not the first ones here. Damn it. All this crap must be what Kayla's detecting. Yks tommonen. Yhen saa laittaa. Yhen saa laittaa. I know what you're thinking. It's my research led us here. I've messed up. Should have triple checked the data. Exhausted every possibility. But I'm so sure this was it. I understand what it meant to you, Eric. I'm so sorry. Eric on ihan tyhmä. Eric on kyllä ihan tyhmä. There's no use in dwelling on it. We need to focus on the task ahead and find a way out of this place. Tämä oli ihan megaleja, toi ihan maailman pieni taskulamppu tossa korvaan. Ja handsfree samalla. Yep. From the aftershocks? Onks vielä olemassa handsfreeitä? Onhan niitä. Käyttääks ihmiset niitä? Kyllä niitä käytetään. Mä oon nähnyt kenenkään korvassa semmoista pitkää aikaa. Like on mutsilta taitaa olla se. Joo, asiasta kolmanteen. Ei siitä sen. Jutellaan vähän näistä handsfree. Jabran handsfree, semmonen korvalehden taakse kietoutuva. Kato, pitää olla toinen korva vapaana, et kuulee tööttäyksen. Niin pitää. It'll work. Just needs gas. Löytyykö gasia täältä? Täältä löytyy varmaan täältä maan alta tai Iivan temppelistä gas. Find oh. Some gas on. Yep. No mä enpä tästä nyt löydä. Kato, konsu. Mikä vitun moottori täällä? Miksi täällä on tommonen generator? Täällä on konsu. Täällä on kunnon setit. Aha. No juu. Tiedätkö kun kovaa tuolta tulee jossain kohtaa muuten örkkiä? Sitten meidän pitää ampua täällä. Niin... Yep. Maistuu. Täällä voi examinaa, niin mä käyn tähän. Wherever you are, Nick. I hope you're safe. Miksi sä kuiskit Nikistä, kun mä oon tässä vieressä? Toi on vähän perseestä, et sä voi kuiskit tommosen, kun tää äijä ei tiedä. Mut et sä tiedä totuutta. Et sä tiedä totuutta. Niin. Mä oon vaan huolissani ystävästä. Unbelievable. Mä niinku dyny. Totta, mutta miksi meillä on nää korvalamput, kun ei täällä näe mitään? No niin, täytyy tämmönen savitaulu. Kato tulevaisuus. Mä näin semmosen tulevaisuuden, missä toi Rachel tippui semmoseen seipääseen, kun se tiputtautui köydellä, joten tiedoksi sinullekin, jos semmonen tilanne tulee vastaan. Tässä oli vaan teipattu A29 tonne taakse. Muistapa se jostain, en muista. A29. Täällä on... Vuodelta 1946 joku kirje. Okay. Mä mietin tuohon A29 semmoset muistisääntöä, että A eli aakkosten eka kirjain. Ja sit 29 se ikä, mitä sä olit 6 vuotta sitten. Tää on dynamiittia. Joo, siinä ehkä. Randolph, I trust this finds you well. Our journey to the dig has been delayed. We left some heavy equipment behind. Vaikka sun välitään niinku... Ohjaus toimimassa silleen, että sä vähän niinku lukitut yhteen, mutta sä pystyt ihan vähän vaan kääntyä. Joo.
Marcus refuses. Hmm. Täällä on ollut jotain paikallisia avustamassa, kun tänne on tuotu näitä romuja, ne on pelännyt jotain ja on ollut tosi taikauskoisia, että täällä on jotain demoneet. Okei. Okay. Joku vanha radio. Täälläkin on dynamiitti, eli tää oli ihan suunniteltu juttu, että me tiputtiin. The hell would they need so much for? Mut miksei noi loput dynamiitit on räjähtänyt? Eiku, onks tää S, mikä on räjähtänyt? Ei. En mä tiiä, mä olin sekunnin ymmärtäväni tästä Loresta jotain, mutta olenkin ihan hakoteilla. Understand how I could have been so wrong. Mulla on shifti pohjas ihan kun tää tekis mitään, tää kävelee kuitenkin ihan superhitaasti. Jep. Jaha, mikäs tää on? Pahasaara. Secret found. Okei. No, tuolla on joku masina tuolla hiekka jutus. Mikäs tuolla hohtaa? Pääseks nää portaat vaan ylös? Onko täällä jotain? Onko se niin simppeli? Kyllä ainakin pääsee ylös. Alla isolla ovella täällä. Näyttää just siltä, että tää ei pitäisi avata. Okei. Okay. Inspekti. Niin ei kannattaisi avata vai. Sieltä tulee joku yrkki. Hei, mä oon nyt jossain ihan. Should we get that door open? We should get the lights running first before we get anyone lost. Okei. Okay. No mä oon nyt jossain. Mä oon nyt mennyt jo. Jää se bensa. Sitä pitäisi löytää. Täällä. Tää nyt näyttää gasoliinilta. Voiko olla? No ei. Savita. Näytti vähän kanisterilta. No, nyt mä menen johonkin. Mitä tossa tapahtui? Oikein tiiä. Mulla oli se, mä näin jonkun flashbackin tai tulevaisuuden. Okay. Siitä, että jollain jätkällä oli se... Mun mielestä sillä oli se UV-valo kädessä. Jotain tapahtui. Mä en ole varma, mitä. Mulla olisi joku teipi. Jesari. Ja tää on. Mä löysin piirroksen jostain siivestä. Oliko noin vähän turhan kovaa noin välähdykset? Autopsy... Kuuntelepas nyt tää. Täällä on vähän infoa niistä varmaan, niistä örkeistä. Joo, tuonne vaan. Autopsy findings, eli eikö autopsy on niinku ruumiin avaus vähän? Joo. Joo. Blind uses echolocation to hunt. Hypersensitivity. Skin highly resistant to physical trauma. Clumsy flyer. Jotain evolution. Sitten on vaan saliva. Ja sitten on alleviivattuna hibernates ja kysymysmerkki. Hmm. Että eihän tuolla tiedolla mitään, mutta siinä on vähän joku tehnyt tutkimusta. Kiitos kun jaoit. No ei mitään. On hyvä meininki. Onks tää nyt se sama kivitabletti? No. Bensa, missä olet? No jos sä olisit antiikin irakilainen, niin mihin sä piilottaisit bensiiniä? En mä tiedä. Mitä tää oli 60 vuotta sitten tapahtunut? 46 vuonna oli käyty täällä. Nää on tuotu silloin. No. Niin että se bensa aikana. Ei oo sieltä. Ei ole 2000 vuotta. Joo, ei oo 2000 vuotta ennen ajanlaskutaulua tosiaan. Okei. Täällä on jo... Hei, täällä on kaikkea skeidaa. En mitä sä oot ollut tutkinut. Mä oon kyllä kattonut, mut ei oo kyllä tullut. Mä oon löytänyt teipin. Joo, mä katoin. Hetkinen, täällä on joku teltta, minkä sisällä mä en ois oo käynyt. Oh. Sanoit, että siellä teltassa on vaikka gasolina. Täällä on ihan vitusti kaikkea, mikä välkkyy. Jestas. Tyyppinen teltta. Ai tossa! Jep, jep. Okei. Löytin joku toi päiväkirja. Ei ollut tossa ennen. Ei varmaan viitos. Ei niin, ei varmaan niin. Varmaan ollut. Tässä on tää konekiväri. Ei varmaan ollut teltta. Hetkone. Oliks tää tässä? Mä vannon, ei ollut. Ei varmaan ollut. Täältä jotain lappuja. Kuvia.
This was right after the war. Tästä se... Löytyykö tästä teltastakaan vielä? No löytypä tästä ulko-oveltakin jopa. Ihan tossa on kaikkien nähtävillä. Oliks siinä gasoline? On kaks tommosta isoa. Yes, Jerry kannut siinä. Voi moro. Eric, come to me and hand with these cans. Oho, jaa, vitun teltta. Tää ei ollut tossa. Tää ei, legit tää teltta ei ollut. Se renderöity tohon vasta kun mentiin uudestaan. Jos se oli siinä, niin voiko se blurraa sit nauhoitusta? Content avare fiil vaan siihen teltan kohan. I lost my light back on the highway. Are you seriously going to play this record again? Look, it's happened and it's shit, but there's nothing that can be done about it. Tuo rupes vinkuu toi Eric taas tossa. Move on. Toi Rachelkin vähän härst. Mä oon. Get a grip, Eric. Shit. Oot sä nyt ihan tässä samassa bensan täyttökohdassa? Kyllä. No. Ei. Noniin, ja taas sormet. On muuten tullut, toi joku 7. kerta, kun tulee noin sormet täysin samalla. No mä en oo juuri nähny. Sulla on ollut enemmän niitä. No. Ja ne tulee joka kerta tolla samaa sormitaktiikalle esille. No, onneksi mulla on se jesari. Nyt korjataan. Tuki sen monsterin suu sillä. Totta muuten. We have to secure the tube before starting the generator. Vangitaan se sillä jesari. Sul on se, millä fiksata se. Kato. Olisiko se? No löyty. Onneksi no. Ei pakottanut menee jonnekin pyörimään. Kannatti toi poimi. Mä löysin kanssa sen vasaran. Mä en ottanut sitä. Aha. Jos semmoista tarvitsee. Sitä ei voinut ottaa siis mitenkään. Imo. It's good time to talk? Is this a good time to talk? Tommonen tohjutellaan. It's on your mind. Back at the base, you said we'd talk when the time was right. It looks like we got the whole place to ourselves. This has got to be the worst date ever. Why'd you pick this dump? Yeah, I don't know what happened. The reviews were good. Toi oli kyllä vähän vitu say nothing juttu, mutta ei oo, ei mitään. I think I fixed the leak. Hold the fuel pipe. Nää rakastuu uudelleen. Eikä rakastu. Ah. Toi Rachel joutuu tekemään saas valinnan Erikin tai sen Nikin välillä. Niin joutuu ihan varmasti. Se on muuten vissi kuin kanan tissi. Se on mun käsissä. Totta se veri. Mooses. Mietis päätöksesi tarkkaan. Look at the state of these. Mistä puhuu tolleen toi Eric jotenkin? Mä tiiä. Kato näitä. Mitä näin tänne? Look at the state of these. Feels like so long since we worked on something together. Same time feels like yesterday. Yesterday? Alkaako se itkeä kohta? Jep. Nyt ei oo aikaa tunteille. Why do we leave things like this? Mitä ihmettä, Eric? Nyt kerää itseäsi. Kuinka kova jatka se oli siellä beississä? Se oli. Nyt kun ei lasit päässä, niin... sen kyynelet näkyy sen. Se ei voi feikata. I don't think either of us expected to be out of each other's lives for so long. Past year or so, my head's been buried in Kalis and... I was blind to anything else. Kaelus on nyt se sen systeemi, millä se kauko luotaa näitä... Missä on mukamassa jotain joukkotuhoaseita, mutta löydettiin tää ei like ihan toiminut. It's not either, it's the truth. Bullshit. You had no idea that Kalis would even work. Olis kyllä ehkä pitänyt olla vielä niinku hyvällä meininkillä, kun me nyt ollaan kahdestaan tässä vaan niinku niin. Voit monstereja vastaan. Mä nyt vähän luon turhaa soppaa tänne. Tässä. Mä lupaan olla kiltti, jos sanot jotain kivaa. I've missed you, Rage. Ei, et mä kyllä tuolla voi. Mä nyt pehmoillaan, hei. Et nyt ala pehmoilee. Now, it just seems simpler. Nyt pikku rakkaus tohon. Maybe there's hope for us after all. Kiitti. Annat vähän toivoa. Antaa tarpeeksi energiaa Erikille, että me päästään helvettiin tästä. Mutta onko se, kun se hyökkää kohta se monsteri, niin meidän pitää olla. Tänne vaan. Pitää olla hyvä, hyvällä meiningillä. Kato ekalla. Ja valoa. Tuommoiset supersankarimusiikit nopeat ottaa. Kävi taustaa, mutta ei enää.
tuossa oli toi ovi, minkä sai auki, mikä näkyy tuolla vero. Mennään sinne. Niin se, missä sä kävit, joo. We have power. Hmm, true. There's a way in for these people, there's a way out for us. Let's take a look around. Tää on vittu lukattu roundi jo aika... Aha. Hetkone. Mitä nyt? Jason ja Nick. Täällä oli tää pikku kinkkinen tilanne, kun täällä oli se mörököli perässä. Ai niin. Okei, nyt mä näen sen ensimmäistä kertaa. No niin. Nää luodit on ihan turhia. En mä oikein kunnolla vielä nähnyt sitä. Aa, totta. Mä oon juossut 4 kertaa lavasta. Toi joku lepakko. Hybridi. We gotta go through it. The other way is safe. Around, around. Shit. Härön näkönen. Oh-oh. Noni, nyt älä naura, älä kuse. Hengittele vaan. Hengitysharjoitus. Hyvä. Täällä joku radar-systeemi. No, jos... Oh no. Niin siellä oli se eko. Se niinku bat. Niin kuin bat. Moikka. Bat ja ryyd. Tätä se ei sit kuule, kun me juostaa. Nyt on pahat tilanteet. Oh no. Mitä? Se on mun kimpus. Okei, rämpyti. Voisit mä tehdä jotain? Se on mun mielestä. Spreijaa sen päähän. Oho. Haaroja väliin vaan. Ammuin längis, legit. Se ampuu metrin päästä ohi. Ah, sit taas tänne. Ah, tuo vasemmassa alakulmassa lukee, kuka mä oon. No niin. Hyvä tietää. Joo, takas tänne rauhalliseen seesteiseen, tämmönen Indiana Jones-meininki vähän tässä. Jaha, tape recorder, missä päin se oli? Se oli tänne toi... Täällä, joo, taas sieltä, sieltä. Asettaudun tähän. Ai, sun pitää tulla kans. You think it still works? Let's find out, shall we? Ei kyllä näytä siltä, että se toimii. The tape is all tangled up. It's fine, I can fix that. So when did you stop wearing your wedding ring? Tom. Ei nyt! Kata. No niin. I didn't. I didn't. Of course I didn't. Always close to my heart. Tämä nyt sä. Sutta servattu, totta kai mulla se kaulassa. Mä ylläpidän tätä savuverhoa. Sä et tiedäkään, että mä pussailin Nickin kanssa. Rachel on pistänyt sen sormuksen sen Nickin kolmanteen raajan. Loppentu. Hyvääk. Nyt on tiukka. Mitä mä sanon? No varmaan tiukka. Ai nyt. I want you back, Rachel. Say nothing. Oh shit. Oh, nyt on vielä tiukempi. Savuverho. You're pretty damn good together. Savuverho. Pystyy niinku... Oh! Hetkone. Man! Eli mä tavallaan niinku tiiäks, varmaan ihan tietoisesti silleen valehtelen tai jotain. Joo. Oh, fuck. Jaiks, lintuja tuli ruutun läpi.
know you better than you think, Rachel. He lied to me about that lighter, and it wasn't about his secret smoking habit. Eric, tell me the truth. Don't ei nyt, ei olisi pitänyt romantisoida tätä tilannetta, koska nyt tässä on niin paljon tunteita pelissä. We have set foot on an uncharted shore and roused something ancient and wicked. A blasphemy that comes in indescribable shapes and forms. For eons we lived as children in this world, unaware of the horrors that slumber beneath our feet. Now we have blindly thrown open the gates to madness. I fear being taken. Siis onko se tuolla niinku hirviöiden keskellä kertoo tämän tarinan kerralla äänellä tätä? Hyvästi Randolph. Heippa. Okei. Okay. Niin, voitaisko me silti jatkaa meidän suhteen käsittelyä? Hello? Toi se irakilainen. Shit! Joo, tullaan tälleen vittu ampuen tänne. Hei, haloo, rauhoitu nyt. Taas vissi se pomo, ketä niinku oli siellä ambushissa. Jeez. Ketä käski mua ampua se arkeen. Kai. Cover me. The hell is going on? I don't know, man. It was not supposed to play out like this. Any call signs, this is King. Contact, contact! Taking fire, did anyone call me? Over! That's Rachel! Rachel! King, this is Mailman 2-1 actual. Say again, over. Ai niin, kun se hyökkäs. Mä unohdin mitä 2 sekuntia sen tapahtui. King, Mailman 2-1 actual. How copy, over? Damn! Okei. Okay. Se oli täysin turha kohtaus, siinä ei oikein tapahtunut mitään. Muuten vaan oli semmoista paniikin omasta. Something simple in this goddamn place? Ei nyt ole flashbackkejä siitä, että toi Rachel tippui semmoseen terävään tikkuun, mä näin sellaisen. Oh shit. Ai molemmat tippu. Rachel mun mielestä vaan. MVP. Mitkä refut tässä pitää olla tässä jep, pelissä? Ihan helvetin nopeet. On semmos leffamoodi, se kattoo yep. Vaan, niin ei yhtään odota, että tohon pamahtoo tolleen. Ja tietysti. Moi ei. Ja tikku odottaa tuolla alhaalla. Se on varmaan sieltä. Tai se voi olla ihan milloin vaan. Sehän tässä on paha, kun sä näet tulevaisuutta, mutta sä et tiedä milloin se voi tapahtua. Sä oot koko ajan vähän niinku yrität pelata sitä silleen, ettei niin kävis, mutta sit se saattaa kohtautua. Jep. Noniin. Ei. Moro. Ei. Olen tässä. Tunnusta tässä viime hetkellä suhteesi. Joo, nyt rupee kiristämään. Mä oon ihan varma, että toi on silleen kerran vittu. Tää on se kohtaus, Teemu. Mä näen mielessäni tän. Rauhoituin. Ahista. Ahistaa todella paljon. Rachel, grab onto something! I can't see! It's too dark! Missä sen sakeli handsfree-valo nyt on? Äälessä. Damn it, Rachel, will you hold still? Se hinkkaa tuota reunaa vasten ja menee rikki. Tää on hävitty pelikamut. Ja miten toi jätkä edes pysyy tossa? Missä se toinen se irakilainen sotilas? Ihanko se kuulis tätä huutoa tää? Mitä? Hetkone! Mitä? Mä en leikkaa. En leikkaa. Mut kuollaanko me molemmat sitten, Teemu? True. Mä en leikkaa. Mä yritän pelastaa. Koska mä vittu rakastan sua jäbä.
Oh. Vittu, miten se sai? Taas se tekee sitä uudestaan, se taas ehdottaa sitä. Ei. Tee se. En luovuta. Päästä irti, mä pussailin Nikin kanssa. Okei, fuck it. Moikka. Sä sanoit sen Nikin, niin mä tilttosin saman tien. Okei. Tässä on sitten se, joo, toi jos tiedät, sä ampunut meidät tai jotain. Toi. Mm. Tai sit me oltais molemmat kuollut. Se vaan unohti. Niin, se on silleen, ei mitä se tippu, moro. Moikka. No niin. Hei. Let's go. What nightmare have these luckless souls fallen into? Pokemua vaikka tuolta TeamSpeakista. Has been lost to the darkness. Bonds that were once thought unbreakable have now joo, blä, me ollaan tapettu kuin kolme jo. The heart is always the first to fall. What of Jason and Nick? Brothers in arms, but are they really as close as they appear? Or will it be a case of each man for himself? Let's not forget that they've already lost Corporal Merwin to the dark, and the night is still young. Which brings us to Salim. He seems level-headed, an almost reluctant soldier, perhaps. An unwelcome fate now awaits our survivors, trapped beneath the earth, swallowed by the void. One by one, their lights will be snuffed out, unless you can find the means to save them. It's not my place to concern myself with the affairs of others, but it does keep things interesting. I can offer you some words of advice, as long as you are willing to keep this strictly. No, anna nyt joku kämälen neuvo. Tarjoatko se sulle sitä neuvoa? Ei. Tai mulle se tarjoaa. No siis mä kuulen sen saman neuvon. Long ago I met a blind poet who impressed upon me these wise words. Long is the way and hard, and out of hell leads up to light. Ei sanonut mitään tämä. Ihan täysin turha. Mä en ymmärrä sua.